Terve. Tämmöinen nopea ilmoitusasia liittyen kanavani videoiden kommentteihin. Jos te laitatte sinne jotain, hei please, tulkaa tsekkaa mun kanava, tai tulkaa tsekkaa tää kanava, tai laitatte jotain muiden nettipeliyhtiöiden invitation-linkkejä, josta työ voitte saada jotain pelirahaa, koska te jaette sitä linkkiä, niin please, älkää laittako se tälle kanavalle. Mä tuun poistamaan ne kaikki, ja tuun ehkä antaa bänniäkin, mikäli tuo kone suostuu semmoista tekemään. Ihan vaan tälleen. Pidetään ne kommentit siisteinä ja ei koeta mainostaa omaa hyvyyttään. Jeps.